Kasvien viljely alkoi Suomessa noin 5000 vuotta ennen ajanlaskumme alkua. 7000 vuoden aikana ruoantuotannon menetelmät ovat kehittyneet Suomessa, mutta samanaikaisesti olemme törmänneet myös uudenlaisiin ongelmiin. Nykyajan kuluttajat ovat tietoisempia ja haluavat tehdä ekologisempia valintoja myös ruokakaupoissa ja ravintoloissa. Haastattelimme 7 ruoka-alan ammattilaista siitä, miten ekologisuus ja kestävän kehityksen periaatteet näkyvät heidän työssään. Pystyykö Etelä-Pohjanmaan maakunta vastaamaan kestävän ruoantuotannon haasteisiin? Tavallaan suljettu ravinnekierto, eli lannanravinteet palautuu takaisin peltoon ja näin kasvien käyttöön, ja sitten lisää ravinteita käytettäessä niin käytetään vaan kalkitusaineita ja sitten lantoja ja kompostia, ja tilan pelloista niin valtaosa on koko ajan niin nurmen peittämiä. Highlander liha on hyvää sen takia, kun se eläin laiduntaa tuolla vapaana ja saa oikeastaan pelkästään tätä nurmirehua. Rotu on tosi vähän jalostettu, että liha on niin kuin, viittaa vähän enemmän niin kuin riistalihaa, mitä niin kuin normaali naudanliha. Se on vähän niin kuin tummempaa ja se aminohappokoostumus on sitten parempi. Voitaisiin sanoa näin, että tämmöinen homma sopii joillekin, mutta ei kaikille. Että pitää olla tietyllä tavalla suurpiirteinen ja hermoja ei saa olla ollenkaan ja on pystyttävä mukautumaan sitten pitkiin työjaksoihin kesällä, ja sitten myöskin tämä tulonmuodostus ei välttämättä ole niin tasasta kuin jossakin palkkatyössä. Että, ja sitten yrittäjäriski, niin kuin maataloudessa aina on, niin se on aina läsnä. Ja sitten taas niin kuin niitä positiivisia päiviä, niin tuntuu siltä, että mikään ei voisi olla tämä hienompaa hommaa. Meillä Foodvestillä kestävä kehitys huomioidaan ylläpitämällä huippuosaamista, jonka avulla kuluttajaa ymmärretään entistä paremmin ja pystytään kehittämään uusia innovaatioita niin valtakunnallisesti kuin vientiin. Kestävää kehitystä tukee myös nykyaikaisen teknologian hankkiminen uusiin toimitiloihin. Meillä on todella hyvin otettu huomioon tämä ruokatuotannon ekologinen kysynnän kasvu ja pyritty siihen, että meidän toiminnassa se näkyy joka kohdassa. Jos puhutaan esimerkiksi tuotekehityksestä, niin tuotekehityksen raaka-aineen valinnoissa pyritään siihen luonnollisuuteen uusien kehitettävien tuotteiden osalta, kuten myös sitten niiden vanhojen tuotteiden osalta, mitä ehkä sitten vähän puustataan ja tehdään uudella tavalla. Lisäksi sitten elintarviketuotannossa syntyy paljon sivuvirtoja, ja näitä sivuvirtoja niin pyrimme sitten myös hyödyntämään mahdollisimman paljon tuotekehityksen osalta. Kiertotalous, niin meillä toimii aika pitkällä jo tällä hetkellä. Tuossa viskin prosessissa esimerkiksi, niin ensimmäisen tislauksen jälkeen tulee niin sanottua low winesia, ja se mitä jää sitten sinne ensimmäiseen pannuun on rankkia, ja se lähtee sieltä ensimmäisenä kiertämään tuonne läheiselle karjatilalle rehuksi. Ja sen jälkeen siellä tulee 3 eri osaa tislettä, ja se ensimmäinen tisle ja viimeinen tisle lähtee, eli niin sanotut päät ja hännät lähtee seuraavaan tislaukseen mukaan, eli siitäkään ei tule mitään ylimääräistä. Ja sitten se keskimmäinen osa tislettä, se sydän, niin se me sitten käytetään tuohon viskiin. Ruokamarkkinoille on viime aikoina kasvavassa määrin alkanut tulla kysyntää vaihtoehtoiselle proteiinin lähteelle perinteisen lihan ja kalan rinnalle. Kävimme Kurikassa, jossa on tehty siirtymä lihantuotannosta syötävien sirkkojen tuotantoon. Idea sai niin kuin alkunsa siitä, että Finsektin Laurin kanssa meillä on yhteinen harrastus, metsästys, ja se jossain metsänuotiolla kehui, että kiinnostaisiko hyönteisten kasvatus. No, sirkkojen kasvattaminen on ollut aika mielenkiintoista. Yksikään päivä ei ole samanlainen. Joka päivä on jonkunmoinen haaste. Ja viehän se oman aikansa ennen kuin
länsimaalaiset oppii syömähän niitä, mutta kyllä ne jossain kohtaa tulee olemahan jonkunnäköinen arkipäivän ruoka. Kävimme myös Kauhavalla, missä valmistetaan härkäpavuista toteutettuja härkisruokatuotteita. Meidän yritys valmistaa elintarvikkeita härkäpavusta. Ja härkäpapu on vanha perinteinen viljelykasvi, joka sisältää paljon proteiinia. Verso Food päätyi Kauhavalle ja Etelä-Pohjanmaalle siitä syystä, että löysimme täältä hyvän sopimusvalmistajan, joka tarjosi meille mahdollisuudet meidän tuotteiden valmistukseen. Ja härkistuoteperheen myötä me ollaan pystytty varmistamaan alueellisesti useita kymmeniä työpaikkoja niin elintarviketeollisuudessa täällä Kauhavalla kuin sitten myös logistiikka- ja kuljetuspalveluissa paikallisesti. Kestävä kehitys on meille todella tärkeä osa-alue. Me halutaan niin kuin kannustaa myös asiakkaita siihen. Me kierrätetään eri materiaalia, me käytetään raaka-aineina semmoista, mikä luo sitä kestävää kehitystä. Sitten tietysti nämä omat toiminnat täällä talossa, niin tätä kautta se meillä tulee. Meille tulee pääsääntöisesti, meidän tuotteet tulee suomalaiselta teollisuudelta ja lähialueen yrityksiltä, ja sen jälkeen ne menee sitten tuonne kuluttajille, kauppoihin, ravintoloihin, keittiöihin. Meille tulee kaiken näköistä tavaraa, mitä kokki keittiössä kaipaa. Juurella ravintolassa kestävä kehitys näkyy oikeastaan kaikessa, mitä ollaan lähdetty aikoinaan tekemään. Eli alkuperäinen toiminta-ajatus oli se, että tuodaan lähialueen tuottajia, heidän hienoja tuotteitaan ravintolassa nykyaikaisella tavalla esille ja tuodaan ne raaka-aineet itsessään kunniaan. Myöskin kerrotaan näistä tuottajista mahdollisimman paljon aina asiakkaalle. Ollaan käyty paljon siellä tiloilla katsomassa, että mistä meidän tuotteet tulee. Meillä on kaudet ja lähiruoka meidän päätuote ja pidetään niitä tuottajia arvossa. Ja myös sillä lailla, että me kasvatetaan itse tuotteita, kerätään niitä luonnosta, esimerkiksi jäkälää, neulasia, kaikkea mahdollista, mitä voi syödä, ja koitetaan niitä eri tekniikoita keittiössä niiden kanssa. Kaikista huokuu se ammattiylpeys ja asenne työhön, mikä tässä ammatissa on tosi tärkeää. Etelä-Pohjanmaalla on paljon yritteliäitä ihmisiä, jotka haluavat vastata tulevaisuuden haasteisiin ja rakentaa kestävää pohjaa ruoantuotannolle myös tulevaisuudessa. Haluatko sinä olla yksi heistä? Olisiko sinun tarinasi seuraava Etelä-Pohjanmaan kestävän ruoantuotannon menestystarina? Thank you.